No niin, nyt se olisi sitten hyvää viikon alkua ja hyvää huomenta. Ja, noin 17 minuuttia sitten ollaan herätty ylös tästä. Ja, tästä se lähtee tämä maanantai. Ja tässä justiin otin itteni aivan tuliterät sukat jalkaan. Ihan uudet prädikät sukat. Kun mä tykkään sellaisista sukista, että nää kiristää nämä päälliset tässä. Ne ei saa olla löysät. Ne ei saa olla sellaiset, että ne juoksee jaloista pois sellaiset sukat on makkaralla. Kun sä laitat kengät jalkaan ja kuljet, niin sun on sukat niin kuin laulussa sanotaan, että sukat on kuin makkaralla ja täydä. Näin. Tämmöstä. Tästä tää lähtee tää maanantai meitsillä käyntiin ja ei ihan päässy valvoon, mutta ei se haittaa silti hommat menee mukavasti siellä on duunilaisia duunissa roskiksia viedään. Noin, ja meitsi ottaa tästä kaffetta. Siinä on aromit tallella. Mutta ei, kun kahvia otetaan siitä. Kyllä tästä on tullut semmonen YouTuben legenda tullut tästä kahvikupista. Että tää on kyllä semmonen legenda, että huhhuu. No niin, tästä se sun aamu ja ei ole kauaa, kun tässä lähdetään liikenteeseen. Tässä on 2,5 tuntia. Melkein 2,5 tuntia. Vähän reilu alkaa tässä ennen kuin tässä lähdetään liikenteeseen. Että mä ajattelin sillä, että jos 10 yli, jos sillä 8 bussilla lähtisi liikenteeseen, niin sillä kerkee silloin tunti 20 minuuttia aikaa sitten lähtee sillä, niin jos sillä sitten lähtisi sitten sinne liikenteeseen ja tämmöstä, niin jos sillä sitten pääsisi eteenpäin tässä. Ja ei tässä sen kummempaa tänään oo. Käydään haastattelussa, sitten käydään illalla vielä kaupassa ja mä ajattelin käydä siellä Tokmannilla tai Minimanilla katselemassa tätä pyykintelin, että kun multa meni edellinen paskaksi. Tääkin on ihan hyvässä kunnossa muuten, mut sitten taas tässä on nämä niin kuin yksi tämmönen, tää on paskana, tää on ihan kierrossa, tää on yksi näistä, mihin tulee noi pairat tulee, niin se on ihan yksi jousi tai mikä onkaan, niin se on ihan mutkalla, toimii, mutta muuten se on mutkalla ja tämmöstä, niin kyllä. Ja tossa sammutaan täältä valot, ei kuluteta valoja turhaan, niin sitten nyt on jo 16. päivä. Mä kävin tuossa kattoon jo muutama päivä sitten, että olisiko mulle tullut massia sitten kuntouttavassa tullut sitä päätöstä siitä, että mä saan sen
matkakorvauksen. Ei ollut vieläkään tullut. Pitää käydä kohta katsomassa, että onko matkakorvauksia tullut, kun ollaan tässä jo kohta kaksi. Kohta ollaan puolessa välissä. 2 viikkoa on mennyt jo ja mä oon kohta 2 kertaa jo omistani ladannut bussikorttia 68 € ja että pitäisi kohta mulle tulla 136 € pitäisi tulla sitten ylimääräistä. Saada bussikorttirahat takaisin, kun tähän kuntouttavan kuuluu matkakorvaukset kuuluu kuntouttavan, niin ei ole vielä tullut tilille, että mikä siellä maksaa. Kun on niitä kysellyt tossa, niin että mikä siellä sitten niin kuin maksaa niissä maksuissa, että en ole saanut aikaiseksi maksettua niitä. No. Pitää käydä nyt siikaamassa saman tien tästä, että onko sitä tullut sitä maksuja, ja jos ei ole tullut, niin vähän ihmettelee keskiviikkona viimeistään kysästä, että missä mennään, kun ei ole vieläkään näkynyt tilillä, että onko se mennyt jo maksuun vai mikä siinä sitten on. Joo. Mulla oli kyllä maksulappu täytetty. Siinä oli kaikki tilinumerot, yhteistiedot, kaikki. Sitten oli vielä kirjoitettu, niin kuin allekirjoitettu paperit. Kaikki oli valmiina ennen kuin vaan ne hoitaa sieltä. Kun ne sanoi, että ne hoitaa sieltä päästä ne hommat eteenpäin, niin pitäisi olla varmaan jo hoidettu. Nyt tulee kaksi viikkoa sitten pitäisi olla hoidettu jo. Yli 2 viikkoa sitten tulee 3. viikko kohta, että kohta on 2 kuukautta mennyt ja ei vieläkään näy sitä matkakorvauksia. Niin pitäisi saada 136 € pitäisi tilille tipahtaa 2 matkasta. Että jos mä nyt tän, kun mä oon 2 kertaa ladannut 68 €, niin pitäisi tipahtaa sieltä sitten ne rahat takaisin. Näin, kun se kuuluu kuntouttavaan, niin ne maksaa ne takaisin, kun yleensä siihen kuuluu matkakorvauksetkin. Näin, heitä se sen kummempaa. Mä itse jatkaa tässä tätä aamua ja nyt voin sanoa teille, että oikein alkavaa niin kuin helmeilevää 3. viikkoa, helmeilevän kuukauden 3. täysinäistä viikkoa alkaa tästä. Kohtaillaan helmeili sitten ohi. Sanotaan, että vähän yli viikko vielä, niin sitten on helmeily ohi. Noin 2 viikkoa tasan. Tästä päivästä lähtien 2 viikkoa tasan. Melkein 2 viikkoa. Jos olisi vielä sunnuntainakin, olisi vielä sitä päiviä, niin sitten olisi tasan. Sittenkin olisi 1, 2, 3, 4, 5 sunnuntai. Sitten olisi ihan tasan kuukausi. Tai kuukausi on kulunut tuossa, kun tässä kuukaudessa ei ole vaan kuin 28 päivää, niin se on 2 viikkoa. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelimiin. Helmeilevää maanantaita kaikille.